No niin, kello alkaa olemaan 9 ja ruvetaan aloittelemaan tätä Sovelton Power BI-webinaaria. Meitä on täällä kaksi pitäjää tälle webinaarille. Ja minä olen Pekka Korhonen, aloitan tässä muutamalla kalvolla tämän webinaarin ja sitten Petteri Sjöholm jatkaa myöhemmin demolla tästä aiheesta. Ja ihan lyhyesti mennään suoraan aiheeseen. Meillä ei ole kauheasti aikaa tässä, niin lähdemme suoraan käsittelemään sitten asiaa seuraavaksi. Mä vielä tarkistan, että täällä on kaikki toiminnassa, kyllä. Ja Petteri, voin jo vahvistaa, että mun ääni kuuluu varmaankin. Ääni kuuluu oikein mainiosti. Hyvä juttu. Ja aloitetaan ihan suoraan tällaisella pienellä kuvalla tästä Power BI-ympäristöstä. Eli voidaan sanoa, että noin karkeasti ottaen Power BI jakautuu kahteen tärkeimpään komponenttiin, eli työasemassa pyörivään desktop-ohjelmistoon sekä pilvessä pyörivään Power BI-palveluun. Ja nyt tämä desktop on se varsinainen työkalu, jolla me aloitamme tämän toiminnan. Eli tähän Power BI desktopiin, joka näkyy minulla tässä kalvolla keskellä. Tällä Power BI desktopilla me teemme tämän tietojen tuonnin tähän työkaluun, myöskin mahdollisen muokkauksen sille datalle, samoin tietojen mallinnuksen ja lähdemme luomaan raportteja. No mitä datalähteitä meillä on täällä sitten käytettävissä, niin hyvin monenlaisia. Eli datalähteet voivat olla meidän omia datalähteitä, jotka olen kuvannut täällä vasemmalla business-datassa, eli siellä voi olla tietokantoja, tietovarastoja, hyvin tyypillisesti Excel-tiedostoja, tekstitiedostoja ja niin päin pois. Tietolähteet voi tietysti olla myöskin jotain muuta. Ne voi olla esimerkiksi pilvipalveluista, kuten vaikka Azure-palvelusta tulevia datalähteitä. Siellä voi olla tietokanta-tyyppisiä palveluita tai jonkin muun tyyppisiä palveluita, vaikkapa Google Analyticsia tai vastaavaa. Nämä mustat nuolet kuvaa tavallaan nyt tätä suunnittelun aikaista toimintaa ja sitten nämä paksut keltaisemmat nuolet kuvaavat sitten datavirtoja käytön aikana. No nyt tilanne lähtee siis siitä, että aluksi täällä Power BI desktopilla tehdään kaikki tämä suunnittelutyö, haetaan datat eri lähteistä, luodaan raportit, kun työ on valmis, niin julkaistaan tämä meidän Power BI Desktop-tiedosto sitten tuonne pilvipalveluun, joka siis pyörii Microsoftin Azuressa. Täällä pilvipalvelussa tapahtuu sitten mahdollisesti lisäraporttien luomista edelleen, eli siis raportteja voi luoda kahdessa paikassa, sekä täällä työasemassa olevassa desktopissa että tuolla pilvipalvelun puolella. Pilvipalvelun puolella tosin ei enää tehdä datan mallinnusta varsinaisesti. Siellä sitten ruvetaan kasaamaan niin sanotusti näitä koontinäyttöjä eli dashboardeja. Koontinäytöt kasataan olemassa olevista raporteista tai ehkä tarkemmin sanottuna niistä raporttien visualisoinneista, eli näistä erinäköisistä diagrammeista, joita sitten raporteilla käytetään. Ja sitten mietitään, kuinka sisältöä jaetaan organisaation sisällä tai organisaation ulkopuolelle. Tyypillisestihän näitä dashboardeja tai raportteja katsellaan ihan selaimella, mutta toki myös puhelimella voidaan asiaa tehdä, eli meillä löytyy appsit iPhoneiin, Androidiin ja Windows Phoneiin. Meillä on myöskin mahdollista tehdä tämä ratkaisu puhtaasti on-premise-ratkaisuna niin, että pilveä ei käytetä lainkaan. Eli julkaistaankin Power BI Desktop-tiedostot, eli nämä raportit, joita sillä on luotu, niin suoraan reporting serviceiin. Tähän tosin liittyy tällainen kustannustekijä sitten, että maksaa jonkin verran tai vaatii vähän rajummat lisenssit sitten siinä mielessä. Mutta soveltuu siis sellaiseen käyttöön, jossa pilveen ei esimerkiksi voida jotain tiettyä dataa siirtää esimerkiksi sen arkaluonteisuudesta johtuen. Mutta tämä on se karkea kaavio tälle tekemiselle. Sitten ajonaikaisesti, kun täällä on jo olemassa palvelussa näitä dashboardeja, niin kuinka tietoja päivitetään,
niin jos tiedot tulevat täältä meidän omista tietolähteistä, niin tarvitsee määritellä gatewayt. Jos taas ne tulevat pilvipalveluista, niin silloin tällaista gateway-määritystä ei tarvita, että siellä riittää käyttäjiä ja tunnukset puhtaasti sitten näihin datalähteisiin. Tämä on se karkea arkkitehtuurikuvaus. Täällä on kyllä muitakin asioita, joihin en nyt tähän tässä yhteydessä mene, kuten kuinka voitaisiin vaikka OneDrivea hyödyntää tässä yhteydessä. Lyhyesti sanottuna tämä Power BI Desktop on se meidän pääasiallinen työkalu sitten tässä ensivaiheessa. Eli siellä meillä on lukuisia erilaisia datalähteitä, niin kuin näette kuvasta. Siellä on tietokantoja, hyvin monen tyyppisiä, siellä on pilvipalveluita ja tiedostopalveluita, joista voidaan dataa hakea. Tyypillisiä ovat esimerkiksi tietokannat, Excel, erinäköiset merkkitiedostotyyppiset tiedostot, joita sitten tuodaan tänne palveluun. No sitten kun ollaan päätetty, mistä data tulee, niin päädytään Query Editoriin. Query Editor on desktopiin kuuluva työkalu, jossa voidaan hyvin monipuolisesti tätä sisään tulevaa dataa esikäsitellä. Eli siellä on toimintoja, lukuisia määriä, joilla voidaan tätä tietoa muokata. Esimerkiksi kaikki turhaahan kannattaa jättää pois. Kaikki sellainen, mitä ei tarvita datamallissa, niin sitä on turha tuoda tänne. Eli täällä hyvin tyypillisesti voidaan poistaa käytössä olevia sarakkeita, muokata niitä, yhdistellä niitä, erotella niitä, niin päin pois. Jokainen kyselymuokkausvaihe jää talteen tänne Applied Steps-osioon, joka siis voi olla hyvinkin pitkä. Mikäli siinä tuntuu, että on mennyt jollain tavalla pieleen, niin täällä on aina mahdollisuus peruuttaa tätä toimintaa. Eli jos tuntuu, että olemme menneet väärille urille tässä meidän työssämme, niin voimme aina tehdä peruutuksen ja sitten lähteä toiseen suuntaan tekemään tätä muokkausta. Mutta tämä on siis erillinen työkalu tuossa desktopin päällä. Kun me ollaan näiden kyselyiden suhteen valmiita, mulla esimerkiksi täällä nyt näkyy vasemmassa reunassa, että olen hakenut tietokannasta itse asiassa tiettyjä tauluja, joita on 7 kappaletta, niitä täällä sanotaan nyt kyselyiksi. Tässä on niistä yksi, eli tämä päivämäärätaulu käsittelyssä. Ja sillä nyt sitten tehdään tietyn tyyppisiä muokkauksia. Olen sieltä esimerkiksi poistanut turhia sarakkeita, joka näkyy täällä Applied Steps-puolella nimellä Removed Columns. Mutta kun olen kaikkien taulujen osalta sitten tehnyt tämän siivouksen ja muokkauksen, niin loppupeleissä sitten lataan tämän datan sinne itse Power BI Desktopin puolelle. Ja tässä seuraavassa kalvossa on itse asiassa näytetty muutama osa-alue tästä desktopista. Eli täällä sitten tehdään vielä datan mallinnusta. Eli voidaan määritellä uusia laskennallisia mittareita, jopa ihan uusia tyhjästä tehtäviä tauluja, johdettuja sarakkeita. Esimerkkinä vaikkapa johdetusta sarakkeesta voisi olla etunimen ja sukunimen yhdistäminen yhdeksi uudeksi sarakkeeksi tauluun. Samoin voidaan määritellä sarakkeille erilaisia ominaisuuksia, kuten vaihtaa datatyyppejä, ulkonäköä, luokitella tietoja esimerkiksi niin, että tieto kategorisoidaan jollain tavalla. Tieto voi esimerkiksi tarkoittaa vaikkapa maantieteellistä tietoa, jolloin karttapalvelu osaa sitä hyödyntää. Samoin vaikkapa summauskäyttäytyminen, esimerkiksi tietyt euromäärät on syytä yleensä laskea yhteen, mutta taas jos puhutaan vaikkapa vuosista, niin niitä ei haluta laskea yhteen, eli niiden summauskäyttäytyminen määritellään tässä näkyvään tilaan Do Not Summarize. Ja vasemmassa listassa näkyy sitten kaikki taulut, joita ollaan käsittelemässä. Tässä itse työkalussa oikeassa reunassa on 3 eri vaihtoehtoa, josta nyt olen keskimmäisessä, joka on tämä datanäkymä. Seuraava näkymä on tämä viimeinen diagramminäkymä, eli tässä tehdään datan mallintamista, eli sitä, kuinka taulut yhdistetään toisiinsa. Tässä tapauksessa tauluja ei kovin montaa ole, mutta jokainen taulu on sitten liitetty oikealla tavalla avainten ja viiteavainten avulla sitten järkevästi toisiinsa. Tässä yhteydessä on myöskin helppo piilottaa
raporttinäkymästä sellaisia sarakkeita, joita ei ole tarkoitus raporttinäkymässä näyttää. Tyypillisesti sellaisia ovat esimerkiksi erilaiset avaimet. Käyttäjä, joka luo raportteja, hänelle ei tyypillisesti ole mitään hyötyä tästä avainten näkemisestä siinä vaiheessa, kun raportteja muokataan. Ja tuolla näkyy ympyröitynä se, että olen tässä kolmannessa välilehdessä täällä, joka on tämä diagramminäkymä. No sitten se ensimmäinen näistä näkymistä on itse asiassa kaikkein tärkein kuitenkin, jossa niitä itse raportteja ruvetaan tekemään. Eli täällä nyt sitten näkyy, että mulla on tässä nyt yksi raporttisivu, eli täällä ihan alhaalla näkyy, että raporttisivuja on siis useampia kappaleita. Siitä tämä Yearly Trend -raporttisivu on tällä hetkellä auki, jossa on siis kolme erilaista visualisointia. Visualisoinnit näkyvät oikealla, eli visualisointeja on lukuisa määrä. Mikäli nämä visualisoinnit eivät ole riittäviä, niin tuolta kolmen pisteen kautta voi hakea lisää visualisointeja. Eli on olemassa tämmöinen galleria, josta löytyy sitten lukuisa määrä Microsoftin ja kolmansien osapuolien tekemiä visualisointeja, joita voi myöskin tehdä itse lisää. Mikäli tuntuu, että näistä olemassa olevista tai galleriasta löytyvistä visualisoinneista ei löydy sellaista hyvää esitystä paamalle datalle, niin lisää kyllä löytyy. No kun tämä lopputulema on sitten loppupeleissä valmis, niin tämä voidaan julkaista sinne varsinaiseen Power BI-palveluun, joka on siis pilvessä. Jos lyhyesti näytän nyt tämän kuvan täältä Power BI desktopin puolelta, niin tässä nyt on siis se työasemasovellus Power BI Desktop, ja tässä näkyy nimenomaisesti tämä juuri sama näkymä, mitä näytin tuossa kalvossa. Eli täällä näkyy nyt raportilla erinäköisiä diagrammeja, voin sieltä valita jotain, jolloin nämä muut visualisoinnit reagoivat minun valintaani automaattisesti. Ja täällä näkyvät vasemmassa reunassa nämä valinnat, jossa voi mennä katselemaan dataa tai sitten itse tuota diagramminäkymää. Ja ne näkyvät täällä. Ja se tärkein on tosiaan tämä ensimmäinen näkymä, jossa on siis hyvin erilaisia diagrammeja. Tuossa vaikkapa yksi diagramminäkymä, joka on tällainen scatter-tyyppinen ja toimii myöskin animoituna, eli voin täällä pistää käyntiin ajan kulun ja katsoa, kuinka tämä kehitys tapahtuu. Tuossa näemme, että siellä total sales ja total units kasvaa, kunnes sitten lama iskee ja luvut vähän pienenevät, kunnes sitten päädytään tänne loppuun. Viimeinen luku laski aika lailla johtuen siitä, että vuosi 2015 ei ole tässä täydellinen koko vuosi, eli tuo 2014 on täydellinen koko vuosi, mutta 2015 ei, josta se johtuu, että se hieman laskee sitten tuota myyntiä tuonne loppua kohti. Mutta siis raporttisivuja voi olla useita. No kun tämä on tavallaan valmis, me voimme sen tuolta publish-menettelyn kautta julkaista, josta siis sitten Petteri näyttää demon tarkemmin. Mä jatkan täältä kalvoesityksen puolelta asiaa. Jatketaan tuolta siihen, mihin jäätiin. Ja katsotaan sitä itse palvelua lyhykäisesti. Eli palvelun puolella sitten puolestaan, joka on siis pilvessä oleva palvelu, täällä nämä Power BI Desktop-tiedostot siis julkaistaan tänne palveluun. Eli tässä yhteydessä se tietojoukko, joka on ladattu tuonne Power BI Desktopiin, siis se itse kaikki data on sinne haettu sinne Power BI Desktop-tiedostoon, siis siellä voi olla dataa hyvinkin paljon, tyypillisesti satoja tuhansia tai jopa miljoonia rivejä tietoja. Tämä tietojoukko itsestään julkaistaan palveluun. Kaikki tämän desktop-tiedoston mukana tehdyt raportit julkaistaan tuonne palveluun. Excel-tiedostojen osalta, mikäli niitä julkaistaan, pari vaihtoehtoa. Eli joko Excelin pelkkä datasisältö julkaistaan, tai sitten työkirja kokonaisuudessaan, jolloin sitä voi katsella sitten Excel Onlinella tuolla meidän palvelussa. Mutta täällä palvelun puolella ei enää dataa varsinaisesti mallinneta, mutta uusia raportteja voi edelleen tehdä. Eli tarkkaan ottaa raportteja siis voi tehdä kahdessa paikassa, eli siellä työasemasovelluksessa Power BI Desktopissa, että tuolla Power BI-palvelussa pilvessä,
kuinka vaan. Mutta tärkein asia tuolla pilvipalvelun puolella on siis koontinäyttöjen, eli näiden dashboardien luominen. Eli dashboardit luodaan olemassa olevista raporteista tai niiden visualisoinneista tai käyttämällä Q&A-kyselyä, joka toimii tällä hetkellä englanniksi ja itse asiassa myöskin espanjaksi, mutta ei suomeksi. Eli aika lailla vapaamuotoisilla englanninkielisillä kyselyillä voidaan kysellä tästä datajoukosta informaatiota, ja tämä informaatio muokkautuu automaattisesti jonkun tyyppiseksi visualisoinniksi, jota voidaan sitten muuttaa toisen tyyppiseksi, mikäli näin halutaan. Ja tässä esimerkki Power BI-palvelun puolelta, eli tämä on nyt sitten jo selainkäyttöliittymää. Ja täällä muun muassa näkyy suosikit, eli olen määritellyt tiettyjä dashboardeja, eli näitä koontinäyttöjä esimerkiksi suosikiksi, mitä olen viimeaikaisesti käsitellyt, onko minulla jotain jaettuja sovelluksia täällä käytössä, mutta tärkein täällä on työtilat. Työtiloja voi olla useampia, tässä on nyt mulle tämmöinen demo-työtila, ja siellä siis näkyy, että täällä on koontinäyttöjä, raportteja, työkirjoja ei lainkaan, ja yksi ainut tietojoukko. Alhaalla näkyy noudattiedot, mitä kautta esimerkiksi tämmöinen Power BI desktop-tiedosto on sitten ladattu tänne itse palveluun. Nyt tämä palvelun käyttäminen voi olla täysin ilmaista, eli tässä on täysin ilmaisversio, mutta se on aika rajattu se ilmaisversio, esimerkiksi sillä ei voi kovinkaan laajaa tietojen jakamista toteuttaa. Mutta sitten Pro-versio, joka maksaa noin suurin piirtein 8,5 € kuukaudessa per henkilö, niin mahdollistaa jo sitten liki kaikkien ominaisuuksien käyttämisen ja muun muassa tietojen jakamisen hyvin tehokkaasti organisaation sisällä tai myöskin ulkopuolelle. Ja tästä esimerkki, eli nyt hyppään tuonne itse palvelun puolelle seuraavaksi, eli nyt olen selaimessa täällä. Ja näen, että tämä on tämä sama näyttö tässä. Eli täältä näkyy mun koontinäytöt. Ja mä voin ottaa näistä jonkun koontinäytön tarvittaessa tarkempaan tarkasteluun, mikäli haluan. Tai jos tämä on sellainen näyttö, joka halutaan laajemmasti näyttää, esimerkiksi pysyvästi tietokonenäytöllä vaikkapa, tai televisionäytöllä, niin tämä voidaan laittaa niin sanotusti full screen moodiin, jolloin se on niin kuin pysyvästi tässä tilassa, kunnes sieltä sitten kenties halutaan palata takaisin. Ja täällähän koontinäyttöjä voidaan sitten luonnollisesti vaihtaa, eli eri näyttöihin, tai hypätä itse alla olevaan raporttiin, josta tämä koontinäyttö on itse asiassa muodostettu. Täällä on se varsinainen raportti, jossa siis näkyvät nämä samat tiedot. Täältä löytyy esimerkiksi tämä sama scatter-raportti, jota tuossa aiemmin näytin. Se on myöskin täällä ja tämä sama toiminnallisuus, eli tämä animaatio toimii myöskin tällä puolella. Ja voidaan siellä sitten se vaikka tarvittaessa johonkin tiettyyn vuoteen pysäyttää ja katsella sitä näin. Täällä on paljon ominaisuuksia, kuten esimerkiksi tietojen päivittämiseen liittyviä asioita, kuinka usein tämä data haetaan uudelleen tänne, ja se datan hakeminen riippuu hyvin paljon niistä tietolähteistä. Jos tietolähteenä on esimerkiksi Azure-tietokanta, niin nämä datat päivittyy automaattisesti. Niitä ei tarvitse sieltä hakea uudelleen. Ne päivittyy tietyin aikavälein automaattisesti pilvipalvelun välityksellä. Tämä lyhyesti tästä itse kokonaisuudesta ja sen käyttämisestä. Ja nyt mä luovutan tässä sitten puheenvuoron Petterille, joka näyttää aiheesta sitten meille demon. Joo, kiitoksia Pekka. Pieni hetki, niin pistetään täältä jakoa vähän päälle. No niin, pikkuhiljaa lähtee homma käyntiin täältä. Huomenta vaan tosiaan kaikille vielä yhteisesti. Minunkin puolestani olen Petteri Sjöholm ja toimin Savatalla senior-konsulttina SharePointia ja BI-asioissa. Koulutan SharePointia, Exceliä, Power BI:tä, näitä nyt enimmäkseen.
Tuossa näkyy mun yhteystiedotkin vielä lyhyesti, että jos haluatte ottaa yhteyttä esimerkiksi aiheen osalta jälkikäteen, sähköpostilla tavoittaa parhaiten näin arkipäivisin. Aion tosiaan demota asiaa, mitä Pekka kävi tuossa äsken teoriassa läpi, ja sillä tavalla kunnianhimoisesti lähden liikkeelle, että lähden tyhjästä liikkeelle ja aion päätyä siihen asti, että mulla on valmiit raportit tuolla pilvessä jaettavaksi. Eli aiheet lyhykäisesti demolle seuraavanlaiset. Katsotaan tiedon noutamista tuonne Power BI Desktop-sovellukseen. Otetaan taulujen välisiä relaatioita vähän puheeksi. Tehdään laskettuja sarakkeita ja mittareita. Visualisoidaan dataa, julkaistaan pilveen ja katsotaan vielä lopuksi, että miten sitä voidaan jakaa esimerkiksi organisaatiossa kollegoille ja niin edelleen. Eli tämä kaikki nyt sitten tähän seuraavaan vajaaseen ehkä puoleen tuntiin. Näytän teille ensin lähtökohdan, eli mä aion nyt käyttää demon lähdemateriaalina Excel-dataa, vaikka Power BI tarjoaa siis mahdollisuuden käyttää dataa monista eri lähteistä, pilvipalveluista ja tietokannoista ja niin edelleen, niin nyt demon tekemiseksi vähän nopeammaksi, niin mä käytän paikallista lähdettä. Mä näytän teille heti alkuun, että minkälainen data mulla on täällä taustalla Excelissä, mistä lähden hommaa pyörittämään. Tämä on tällainen kuvitteellinen kodinkoneen myymälä, jolla on dataa kertynyt sitten erilaisista asioista. Täällä on asiakastietokantaa, löytyy tietoa myyjistä, löytyy tietoa myyntitapahtumista, joita kyseinen yritys on tuottanut. On tuotetietoa tuoteryhminä, tuotteina, väreinä ja vielä sitten tietoa asiakkaalta tulleista tuotepalautuksista. Nyt jos ajatellaan ihan perinteistä Excel-raportointia, niin tässähän on ensinnäkin haasteena se, että data on paljon ja ne on ripoteltu usealle taululle, mikä tarkoittaa sitä, että Excelin puolella nämä pitäisi yhdistää raportointia varten samaan tauluun käyttäen esimerkiksi VLOOKUP eli p-hakufunktiota, joka sitten taas tekee erittäin hitaaksi tämän kyseisen tiedoston. Toki Excelissä on Power BI, jolla voi asiaa sitten myös tehostaa, mutta mä näytän, miten tämän datan kanssa voi pelata tuolla Power BI:ssä. Ja teen siis koko ajan live-demoa, eli en käytä PowerPoint-esitystä, vaan teen tätä ihan oikealla sovelluksella koko ajan. Kommentoikaa toki, jos kuvan päivittymisessä on jotain ongelmaa. Lähden liikkeelle siitä, että avaan Power BI Desktop-sovelluksen. Ja kun se tuosta pikkuhiljaa avautuu, niin pääsen ensimmäisenä toimena noutamaan dataa sisään tänne. Power BI Desktop-sovellus pääsee siis kytkeytymään, niin kuin Pekka tuossa aiemmin kertoi, useisiin eri tietolähteisiin. Täältä löytyy lähdevalikoimasta kaikki tyypillisimmät tietokannat, löytyy verkkopalveluita, vaikka mitä. Eli valikoima on erittäin kattava. Ja nyt vaikkakin käytän tässä lähteenä Exceliä, niin sillä ei ole sinänsä mitään väliä sen suhteen, että miten Power BI Desktop-sovellus toimii. Eli vaikka data tuotaisiin mistä tahansa lähteestä, niin se mallintamisvaihe, raportointi, kaikki toimii ihan samalla periaatteella kuin mitä nyt tässä teen Excel-datan kanssa. Valitsen tietolähteeksi Excelin, yhdistän Connect-painikkeella ja käyn noutamassa tuolla työpöydälläni olevasta Excel-tiedostosta löytyvää dataa. Se avaa tänne Power BI Desktop-sovellukseen mulle listan niistä Excel-tiedostossa olevista tauluista. Nyt täällä näkyy kaikki taulut duplikaatteina johtuen siitä, että Excelin solualueella on sama nimi kuin laskentataulukolla. Nyt on tuolla keskustelussa kommenttia Sarilta, että näkyy vain esittelydia. Kuittaatko niin, Pekka? Voin kyllä liittyä uudelleen. Juu, aivan. Tulen uudelleen kokoukseen, kiitos. Okay. Eli homma toimii sitten ihan niin kuin pitää. Jatketaan eteenpäin. Eli valitsen täältä nyt niitä Excel-laskentatauluja, mitä mä haluan tuoda tähän Power BI-tietomalliin. Ja otan täältä koko datan käytännössä sisään. Pystyn esikatselemaan myös tässä samalla, että minkä näköistä dataa on tulossa. Ja jos siellä paljastuu jotain ongelmia esimerkiksi taulujen rakenteen osalta, niin voisin tässä kohtaa mennä suoraan kyselyeditoriin, mikä mahdollistaa datan pienen korjaamisen vielä ennen tuontia tuonne tietomalliin. Tämän voi tehdä toki myös jälkikäteen. Eli nyt tässä kohtaa, kun haen tällaista tavallaan massatuontina dataa, niin lataan sen vaan sisään tänne Power BI Desktop-sovellukseen.
ja lähden sitten myöhemmin tarvittaessa korjailemaan yksittäisiä tauluja. Kysely, jonka tämä suorittaa, voidaan siis jälkikäteen vielä editoida. Eli tässä kohtaa ei tapahdu vielä mitään lopullista vahinkoa, jos sattuu tulemaan väärää dataa tai väärän muotoista dataa. Mutta lopputuotoksena kaikki valitsemani taulut ilmestyy tänne Power BI Desktop-sovellukseen. Ja sovellus jossain määrin älykkäästi osaa myös rakentaa relaatiot taulujen välille. Näissä jonkun verran tulee kuitenkin ongelmia, eli ne kannattaa aina itse käydä läpi, että onko yhteydet tehty oikein. Ja nyt esimerkiksi tässä tapauksessa, jos katson täällä myyntitapahtumat taulussa, missä kerrotaan, mitä on myyty kenelle, kenen toimesta, koska ja näin poispäin, niin tämä kun on kytkeytynyt automaattisesti esimerkiksi asiakastietoihin, niin relaatio ei ole tehty oikein. Power BI on tulkinut pikkasen väärin nämä avainkentät ja tehnyt relaation väärin, jolloin pystyn itse tarvittaessa deletoimaan relaation ja rakentamaan uudelleen. Relaatiot ovat aina yksi moneen tai yksi yhteen tyyppisiä, mikä tarkoittaa sitä, että jos molemmista taulusta löytyy duplikaattiarvoja samasta sarakkeesta, niin silloin täytyy käyttää joko DAX-pohjaisia kaavoja, jolla voidaan dataa noutaa toisesta taulusta, tai rakentaa aputaulu, jonka avulla sitten voidaan tehdä monta yhteen ja yksi moneen tyyppinen yhteyskombinaatio. Saan vedettyä relaatiot taulujen välillä näppärästi avainkentästä toiseen, ja suunnalla periaatteessa ei ole väliä, eli tämän voi tehdä kummin päin tahansa, kunhan vaan avainkentät ovat yhteen sopivia tietotyypin osalta ja sisältää samoja arvoja. Näitä relaatioita tarvitaan siis siihen, että kun raporteissa halutaan näyttää samassa raportissa dataa useammasta taulusta, niin taulusta pitää olla relaatiot niihin tauluihin, joista sitten sitä liittyvää dataa löytyy. Nyt tässä esimerkissä mulla on tosiaan näitä myyntitapahtumia. Siellä on myyty tiettyä tuotetta. Tuotteen numeron perusteella löytyy tuotetaulusta tarkemmat tuotetiedot, ja sitten taas tuotteet jakautuvat esimerkiksi erilaisiin väreihin ja tuoteryhmiin. Tästä syystä syntyy tällainen relaatiokokonaisuus, missä taulut on kytketty toisiinsa siltä osin, kuin niitä vaan kytkeä voidaan. Nyt kun relaatiot on suurin piirtein tässä kohtaa kunnossa, ja haluan lähteä visualisoimaan dataa, niin mä voin testata tässä jo valmiiksi, että miten homma toimii. Otan tuolta raporttinäkymän ja nappaan mukaan raporttiin vaikkapa tuolta oikeasta reunasta tuotteet taulusta tuotteen. Saan listan tuotteita ja sitten vaikka tuotekohtaisia myyntimääriä tuolta myyntitapahtumat taulusta. Taulukko näyttää arvoja siististi, eli siellä automaattisesti suodattuu kaikki myyntimäärät per tuote ja näin ollen raportti toimii niin kuin olettaa tässä kohtaa sopiikin. Jos relaatiota kahden valitun taulun välillä ei ole, eli tuotteista myyntitapahtumiin ei olisi ollut relaatiota, niin silloin tämä laskenta tietenkään ei toimi. Demonstroin sen lyhyesti tässä vielä poistamalla yhteyden näiden kahden käytetyn taulun väliltä. Eli nyt kun deletoin taulujen välisen relaation, Power BI ei enää tunnistakaan sitä yhteyttä kahden taulun välillä, jolloin se ei osaa suorattaa esimerkiksi myyntimääriä tuotteittain. Relaatiot on siis tärkeä osa tietomallia, ja nyt tässä tapauksessa korjaan vielä takaisin tuon relaation, jotta pystyy jatkamaan demoa myöhemmissä vaiheissa eteenpäin. Nyt tässä aineistossa on kerrottu myyntitapahtumien osalta, kuinka monta kappaletta tuotteita on myyty esimerkiksi, mutta euroista ei puhuta varsinaisesti mitään. Täällä on kyllä kerrottu myyntihinta, jonka avulla tietysti voi laskea, että paljonko on määrä kertaa myyntihinta. Ja tällä pääsen demoamaan teille näitä laskennallisia elementtejä. Minulla on kaksi tapaa oikeastaan laskea nyt euromääräistä myyntiä. Eli mä voin tehdä tänne taulukko näkymään, datanäkymään, tuonne myyntitapahtumat tauluun uuden sarakkeen, jossa lasken paljonko on määrä kertaa myyntihinta. Tai sitten vaihtoehtoisesti teen mittaritaulun, johon voi luoda mittarin, eli measurein, jolla voi laskea sitten samaa asiaa vähän niin kuin taulukoiden ulkopuolella. Mä tarvitsen nyt tehdä sillä tavalla, että teen molemmat tässä esimerkissä. Eli ensin tuolta luon uuden sarakkeen. Ja kaikki sarakkeet ja mittarit, mitä Power BI:ssa tehdään, tehdään DAX-kaavoilla. Ja nyt tässä tapauksessa esimerkiksi mä lasken yksittäisten tilauksien arvoa tuonne sarakkeeseen, joka menee siis kertolaskulla tällä kertaa määrä kertaa myyntihinta. DAX-kaavat on hyvin samantyyppisiä kuin Excel-kaavat. Tietysti soluviittauksen sijasta käytetään viittauksia aina sarakkeisiin.
Ja näin nyt saadin tänne aikaan uuden sarakkeen, joka totta kai päivittyy aina, jos lähdedatakin päivittyy. Eli sitä ei tarvitse jatkossa sen isommin huolehtia. Tietotyyppiä voidaan tarvittaessa vaihtaa, eli mä voin määrittää tämän eurosarakkeeksi, jolloin se näkyy myös raporteissa euroina. Jos haluan samaa laskea taulukon ulkopuolelle, voin käyttää mittareita. Ja mittarit tosiaan tallentuvat johonkin tauluun, mutta eivät ole sinänsä tauluun sidottuja. Ja nyt esimerkiksi, kun mä aion tehdä mittareita useamman mahdollisesti, niin mun kannattaa tehdä suoraan niitä varten uusi taulu, jolloin esimerkiksi voin luoda tyhjästä sellaisen taulun, mitä ei tietolähteestä automaattisesti tule. Lähden lyömään dataa sisään uuteen tyhjään tauluun ja annan tälle nimeksi mittarit. Lataan taulun ja saan tuonne oikeaan reunaan kenttäluetteloon uuden taulun nimeltä mittarit. Dataahan täällä ei ole yhtään, mutta mä voin tänne rakentaa nyt sitten näitä erilaisia kaavoja, uusia mittareita. Ja mittarit toimivat samalla periaatteella kuin sarakkeiden kaavat, eli DAX-kaavoilla tehdään, ja tässä tapauksessa lasken mittarilla en yksittäisen tilauksen arvoa, vaan kaikkien tilauksien euromääräistä arvoa. Ja käytän tässä apuna nyt sitten tällaista DAX-funktiota kuin SUMX, jolla pystyn laskemaan sieltä myyntitapahtumat taulusta jokaisella rivillä kertolaskuna määrä kertaa myyntihinta, ja lopuksi tuo SUMX-funktio sitten vielä koostaa kaikkien rivien kertolaskujen tulokset yhteen. Syntyy mittari nimeltä tilauksien arvo, näkyy tuolla oikeassa reunassa, ja tälle voin tietysti sitten tehdä myös tuon euromääräisen muotoilun, eli näyttää sitten raporteissa euromuotoiltuna. Power BI:ssa ja DAX-funktiossa varsinkin on näppärästi käytössä erilaisia aikaperusteisia laskentafunktioita, eli puhutaan time intelligence-funktioista. Niillä voidaan esimerkiksi vertailla arvoja vaikkapa vuoden takaiseen, laskea kumulatiivisia asioita ja näin poispäin. Teen tänne vertailun vuoksi vielä toisen mittarin, jossa lasken myöskin tilauksien arvoa. No, katsotaan, miten tästä nyt lähtisi. Niin, tilauksien arvoa edellisvuonna. Eli haluan löytää tavallaan tarkasteltavaa ajankohtaa edeltävän vuoden euromääräisen myynnin. Ja DAX-funktiolla tämäkin onnistuu. Eli lasken taas tilauksien arvoa, mutta vastaavalta ajanjaksolta kuin mitä löytyy kalenterin päivämääristä edellisvuonna. Tämä kalenteritaulu, mihin mä viittaan nyt tässä kaavassa, on tietomallissa tarpeen, kun halutaan tehdä aikasiirtymiä tai ryhmitellä esimerkiksi raporteissa aikaa tiettyihin aikayksiköihin. Ja tässä tapauksessa tarvitsen siis tuon edellisvuoden euromääräisen myynnin löytämiseen. Syntyy toinen mittari, ja määritän senkin vielä euromuotoiluksi. Noin. Nyt on kuvitteellisesti data siinä kunnossa, että voisin lähteä sitä vielä visualisoimaan. Pistetään tuolta vielä turha mittaritaulun sarake piiloon, niin ei näy sitten tuolla raporttien puolella ollenkaan. Raporteissa visualisointi tosiaan tapahtuu erilaisilla välineillä. Siellä on kaavioita, taulukoita, karttapohjia. Sovelluskaupasta, marketplaceista voidaan hakea tarvittaessa vielä lisää visualisointeja, demoon sitäkin kohta. Mutta esimerkiksi, nyt mulla on tässä tämä aiemmin luomani taulukkopohja jo valmiina. Täydennän sitä vielä vaikkapa euromääräisillä luvuilla, otan mukaan mittareista tilauksien arvon, saan tuotekohtaisen euromääräisen myynnin. Jos klikkaan raportin tausta-alueella, voin lähteä rakentamaan uutta visualisointia. Otan mukaan esimerkiksi tuolta pylväskuvaajan ja pylväskuvaajana sitten vaikka jotain muita tietoja kalenterista, esimerkiksi vuosi. Ja sitten otetaan mittareista taas tilauksien arvo. Saadaan vuosikohtaiset myyntimäärät kaavioksi samalle sivulle. Aina kun samalle raporttisivulle tulee useampia visualisointeja, niin ne keskustelevat keskenään sillä tavalla, että nyt jos mä klikkaan esimerkiksi täällä kaaviossa jonkun tietyn vuoden pylvään päällä, niin automaattisesti taulukkokin suorattuu näyttämään vain sen kyseisen vuoden tietoja. Kun klikkaan uudestaan pylvään päällä, näkyy taas kaikki tiedot.
Samaten jos mä klikkaan taulukon päällä, katson tuosta vaikkapa leivänpahtimien myyntiä, klikkaan leivänpahdinta, niin pylväissä leivänpahtimet korostuu, oli vähän huono esimerkki, kun niitä on myyty vähän huonosti. Otetaan parempi esimerkki, klikkaan televisiota, niin huomaatte, että pylväissä televisioiden osuus korostuu tummennettuna värinä ja sitten kaikkien tuotteiden kokonaismyynti näkyy edelleen siinä pylvässä tällaisena himmeämpänä. Eli tämä interaktiivisuus näiden visualisointien välillä on automaattista. Se voidaan tarvittaessa estää, siihen on omat keinonsa, mutta tämä on käyttäjälle äärimmäisen näppärä, koska klikkailemalla raportissa mitä tahansa kohtaa, se toimii automaattisesti myös suodattimena. Ja jos verrataan vaikkapa Excel-raportointiin, niin Excelissähän tämän tyyppinen suodattaminen vaatii aina slicerien, eli osittajien rakentamista, mikä sitten tietysti käytettävyydeltään ei ole ihan samalla tasolla. Nyt näitä visualisointeja on siis Power BI mukana paljon erilaisia. Ja jos näin ei riitä, voidaan tarvittaessa hakea tuolta Marketplacesta ilmaiseksi lisää visualisointeja. Tämä edellyttää vain sitä, että ollaan kirjauduttu sisään Power BI-tunnuksella palveluun. Huomaatte, että tuolla oikeassa yläkulmassa näkyy mun nimi, mikä kertoo siitä, että mä oon kirjoittanut sisään mun käyttäjätunnuksella. Eli mulla on lisenssi Power BI:n käyttöön, niin silloin mulla on käytössä myös tuo Marketplace. Ja täältä löytyy sitten erilaisia visualisointeja, vaikka kuinka paljon. Nämä on tosiaan ilmaisia ja voidaan ladata tänne desktop-sovellukseen aina tiedostokohtaisesti. Eli jokaiseen eri Power BI-tietomalliin voidaan kerätä sellaisia visualisointeja, mitä tarvitaan. Näytän tästä esimerkkinä yhden aika hauskan visualisoinnin, eli sanapilven. Lisään sen tuolta Marketplacesta Add-painikkeella, jolloin se ilmestyy tänne mun omien visualisointien valikoimaan, ja saan sen sieltä lisättyä myös raporttiin. Otan mukaan sanapilveen tuolta datasta vaikkapa tuotteet, ja sitten vielä tuotteille euromääräisen myynnin noin. Tulee sanoja, ja tässä tapauksessa sanan koko kertoo siitä, kuinka suurta sen myynti on. Joka visualisoinnissa on taustalla muotoiluasetuksia, visualisoinnista riippuen enemmän tai vähemmän, ja näillä voidaan sitten tarvittaessa tehdä erilaisia ulkoasumuutoksia sille visualisoinnille. Tässä tapauksessa sanapilvi näyttää nyt täältä, ja jos mä täältä klikkaan sanapilvestä esimerkiksi tuotteen nimeä, niin se suodattaa automaattisesti sitten myös samalla sivulla olevia muita visualisointeja. Sivuja voidaan tarvittaessa tehdä useampia, niin kuin Pekkakin tuossa aikaisemmin kertoi. Eli täällä alhaalla plus-painikkeella saan tehtyä tarvittaessa uusia välilehtiä, uusia sivuja, ja niihin taas sitten dataa visualisoitua ihan niin kuin parhaaksi katson. Loppuviimein, kun raportti on siinä kunnossa, että se halutaan tuonne Power BI-palveluun julkaista, pitää tiedosto tietysti ensin tallentaa omalle koneelle, jonka jälkeen sitten tuolla publish-komennolla se saadaan lähtemään pilveen. Minäpä demoan tämänkin tästä vielä, eli tallennan tästä raportin ensin. Tämä on nyt sitten nimeltään raporttidemo. Tallentuu ensin tällaisena Power BI-tiedostona mun paikalliselle koneelle, jonka jälkeen sitten publish-komennolla julkaisen sen tuonne pilvipalveluun. Ja tuolla Power BI-palvelussa saattaa olla käyttäjällä saatavilla pelkästään My Workspace, mikä tarkoittaa käyttäjän henkilökohtaista työtilaa, jonne julkaistut tietomallit ja raportit näkyvät oletusarvoisesti vain käyttäjälle itselleen. Jos käyttäjä kuuluu erilaisiin SharePoint-työtiloihin tai Power BI-työtiloihin, niin ne näkyvät myös listana tässä alapuolella. Ja näihin erilaisiin työtiloihin julkaisu näyttää sitten tämän sisällön, tämän raportin ja tietomallin kaikille sen kyseisen työtilan käyttäjille. Eli voidaan myös jakaa automaattisesti helposti tietylle työryhmälle dataa. Tällä kertaa, kun tämä on tällainen demo-aineisto, niin mä en julkaise sitä minkään tuotantoympäristöön, vaan pistän tuonne My Workspaceen, eli omaan henkilökohtaiseen työtilaani. Julkaisu käynnistyy ja data siirtyy pikkuhiljaa tästä tuonne Microsoftin Power BI-palveluun. Kun siirto menee läpi, niin loppujen lopuksi tämän ilmestyy ruutuun onnistumisilmoitus, jonka jälkeen sitten päästään katselemaan selaimen kautta, miltä tämä näyttää siellä pilven puolella. Eli nyt meni homma läpi. Tässä on linkki suoraan, että pääsen avaamaan tämän kyseisen raportin powerbi.com-palvelussa.
Ja nyt kun katsotaan selaimessa, niin huomaatte, että raportti näyttää täällä ihan samanlaiselta kuin siinä desktop-sovelluksessa. Kaikki interaktiivisuus, suoratukset esimerkiksi raportin sisällä toimii ihan samalla tavalla kuin siellä desktop-sovelluksessa. Ja niin kuin Pekka tuossa aikaisemmin kertoi, niin raportteja voi muokata myös selaimessa. Eli mä voin täällä selainnäkymässä ottaa komennon Edit Report ja saan käyttööni visualisoinnit, kaikki tietolähteen taulut ja kentät ihan niin kuin siellä desktop-sovelluksessa. Käyttäjälle raportin käyttö onnistuu tosiaan selaimessa tai ilmaisissa mobiilisovelluksissa. Käytännössä tässä ei ole mitään rajoitteita esimerkiksi selaimen osalta. Itse olen testannut tätä ihan kaikissa mahdollisissa selaimissa, mitä nyt arkisin tulee käytettyä, eli IE, Chrome, Firefox, Edge, puhelimessa Safari, eli iPhone Safarilla toimii ihan nätisti, eli ei ole sinänsä mitenkään selain riippuvainen. Mobiilisovellukset toimii vallan mainiosti, ja jos ensisijaisesti esimerkiksi raporttia halutaan jakaa nimenomaan mobiilikäyttäjille, niin tuolla desktop-sovelluksen puolella voidaan tarvittaessa jokaiselle raporttisivulle rakentaa helposti ihan erillinen mobiilinäkymä, nimenomaan puhelimen näytölle tarkoitettu mobiilinäkymä, jolloin itse pääsee asettelemaan niitä visualisointeja puhelimen näytölle. Ja sitten kun tämä julkaistaan sinne pilvipalveluun, niin käytännössä, jos käyttäjä avaa pilvestä raportin mobiililaitteella, niin automaattisesti palvelu avaa siitä juuri tämän näkymän, minkä olen täällä itse valmiiksi käyttäjille rakentanut. Ja tämä on myös kiva lisäominaisuus, mitä voi sitten hyödyntää, kun mobiilikäyttäjiä on paljon. Pilven puolelta käyttäjät pystyvät myös ottamaan tätä raportin dataa ulos. Sitä voidaan julkaista web-käyttöön esimerkiksi yrityksen internetsivuille, jolloin se on vapaasti saatavilla kenellä tahansa ympäri maailmaa ilman mitään lisenssitarpeita. Tietysti tämä ei sovi minkään luottamuksellisen datan. Voidaan upottaa myös SharePoint Onlineen, jolloin saadaan sitten esimerkiksi tiimin SharePoint-sivuille upotettua suoraan tiimin oma raportti. Voidaan exportata PowerPoint-slideihin ja mielenkiintoisia mahdollisuuksia. Jos joku edelleen printtimahdollisuutta kaipaa, niin printtikin onnistuu. Saadaan vietyä paperille tai vaikka PDF-ksi raportti. Nyt kun data on tällä hetkellä vain raporttimuodossa, niin mä voin tarvittaessa tästä työstää vielä dashboardin eli koontinäytön, mistä Pekkakin puhui tuossa aikaisemmin. Näytän sen vielä. Eli nyt esimerkiksi tämä taulukko tässä, jos mä haluan, että tämä nousee näkyviin dashboardille, niin mä voin kiinnittää sen tuolla taulukon yläkulmassa olevalla pienellä nastalla. Klikkaan siitä, jonka jälkeen palvelu kysyy, että mihin dashboardiin mä haluan tämän kiinnittää, olemassa olevaan vai teenkö uuden. Teen uuden, annan sille saman nimen tällä kertaa, mitä tulla alkuperäiselle raportille, ja kiinnitän, jolloin mulle syntyy tänne My Workspacen alle uusi dashboard nimeltä tällä kertaa raportti demo, josta löytyy tämä sama taulukko, jonka äsken kiinnitin. Tämä dashboard toimii samalla tavalla sisällysluettelon raporteille, koska jokainen tällainen kiinnitetty elementti toimii linkkinä sinne raporttisivuun, josta tämä visualisointi on kiinnitetty. Eli jos mä klikkaan tuossa taulukon päällä, niin Power BI heittää mut siihen raporttisivuun, mistä tuo taulukko on tullut. Pekka kertoi myös siitä, että me voidaan käyttää hakua raportissa tai tuolla koontinäytössä eli dashboardissa ja haun kautta löytää sellaista tietoa, mitä ei välttämättä valmiina laskettuna raporttina ole. Esimerkiksi, jos mä nyt tässä kysyn vaikkapa kysymyksen, että mikä on tilauksien arvo, niin palvelu vastaa mulle 46 miljoonaa RISAT. Eli se löytää sieltä datasta sen arvon, mitä mä kysyn. Jos tässä mennään vielä tilauksien arvo vai tuote, niin se tekee mulle kaavion, jossa näkyy tuotekohtaiset myynnit. Ja tällaista kaaviotahan mä en ole sinne valmiiksi tehnyt, eli tämä tuli nyt ihan reaaliaikaisesti tässä mun kysymyksen perusteella. Voin muuntaa tämän tarvittaessa vaikka taulukoksi tai minkä tahansa muotoiseksi visualisoinniksi, mikä nyt sitten tuntuu tässä kohtaa hyvältä. Ja tämän kysymyksen perusteella generoidun automaattisen raportin mä voin tallentaa myös tällaisella nastalla pysyväksi osaksi sitä mun dashboardia eli koontinäyttöä.
Eli palvelusta voidaan ihan kysymällä löytää sellaista tietoa, mitä ei ole valmiiksi edes vielä raportoitu. Ja tällä tavalla sitten voidaan rikastaa sitä raporttia vaikkapa ihan käyttäjienkin toimesta. Nyt tämä kysymystoiminto on siis täysin automaattinen ja se liittyy vain näihin dashboardeihin. Ja dashboard on sitten taas sellainen elementti, mihin me voidaan siis koostaa olennaisia juttuja raporteista. Eli kun raporttisivujahan saattaa olla kymmeniä ja raporteista halutaan nostaa esiin vain niitä tiettyjä avainjuttuja, niin dashboard toimii siinä. Ja tämän dashboardin voi sitten tarvittaessa vaikka jakaa share-komennolla esimerkiksi kollegoille. Jos haluan tämän dashboardin vaikka jakaa Pekalle, lähden kirjoittaa täältä nimeä, löydän henkilön ja voin tuosta nyt sitten laittaa sitten Pekalle oikeuksia lukea tätä dashboardia. Ja täällä voi sitten vielä tarkentaa, että saako hän jakaa sitä edelleen muille käyttäjille ja saa vielä sähköpostiin linkin suoraan tähän dashboardiin. Helppo jakaa siis kollegoille. Ja jälkeenpäin, jos itse vaikkapa haluaa katsoa, että mihin kaikkiin raportteihin on pääsy, niin tuolta vasemmalta löytyy navigaatiorakenteesta tällainen Shared with Me, joka näyttää siis itselle jaettujen raporttien listaa. Ja täältä nyt sitten mahdollisesti löytyy useampia tai sitten ei yhtään mitään. Nyt tässä tapauksessa mulla, niin täällä näkyy yksi raportti, mikä on tälle mun käyttäjätunnukselle jaettu. Kun raporttia kertyy paljon, niistä tehtyjä dashboardia kertyy paljon, niin näitä voi tosiaan kiinnittää suosikeiksi, mistä myös Pekka mainitsi. Esimerkiksi jos tämä mun demoraportti nyt tässä on äärimmäisen tärkeä, mun pitää aina helposti se löytää, voi määrittää sen favoritiksi, jolloin se on jatkossa sitten aina tuolla navigaatiorakenteessa favorites-listassa helposti saatavilla. Data, joka tietolähteestä tuodaan ja mallinnetaan siellä Power BI Desktop-sovelluksessa, voidaan siis julkaista pilvipalveluun ja pilvipalvelussa interaktiivisesti käyttää, jakaa muille käyttäjille, upottaa SharePointiin, upottaa web-sivuille, kaikenlaista. Tietolähteissä on huikeita mahdollisuuksia. Tässä tällainen yksi esimerkki nyt, tämä on valmiiksi tehty, epäilen, että minulla ei riitä aika tämän demon aikana tätä enää tyhjästä näyttää, niin tein sen valmiiksi etukäteen. Tässä on tällainen kuvitteellinen Tampereen seudulla toimiva palveluyritys. Ja katsotaan nyt, jos vielä ehtii tuo geokoodaus riittävän nopeasti mukaan tähän raporttiin. Vähän tuntuu kestävän kauan. Harmillista. Juuri silloin, kun pitäisi demota, niin näitä asioita yleensä menee pieleen. Pointti on siis se, että jos mä näytän tuolta desktop-sovelluksen kautta, niin se saattaa toimia vähän paremmin nyt tällä kertaa. Katsotaan. Pointti siis se, että mulla on datassa paikkatietoa. Eli siellä on huoltohenkilöiden sijainteja, missä huoltohenkilö tällä hetkellä kulkee esimerkiksi, missä osoitteessa. Siellä on tietoa asiakkaiden tekemistä häiriöilmoituksista. Ja olisi esimerkiksi tarve tietää, että kuka huoltohenkilöistä on lähimpänä sitä häiriöilmoituksen tehnyttä asiakasta. Nyt tässä lähtödata on siis se, että huoltohenkilö rekisteröi oman sijaintinsa aika ajoin, jolloin saadaan esimerkiksi visualisointiin näkyviin, missä kukin henkilö milloinkin liikkuu. Lisäksi asiakkaalta tulee häiriöilmoituksia, jolloin saadaan näkyviin esimerkiksi häiriökartta, joka näyttää niitä alueita, joissa häiriöitä on tapahtunut. Ja silloin voidaan tarkentaa esimerkiksi aluetta klikkaamalla vaikkapa toiseen karttavisualisointiin, että mitkä on ne tarkat osoitteet, mistä häiriöilmoituksia on tullut. Sitten mulla on vielä samalla sivulla taulukko, joka näyttää siltä alueelta tulleet häiriöilmoitukset, niiden osoitteet, ja laskee kunkin työntekijän etäisyyden siitä häiriöpisteestä. Miten tämä onnistuu? Onnistuu sillä, että sen oman datan lisäksi otetaan yhteys Google Analytics-palveluun, haetaan Googlen karttapalvelusta apua. Eli me voidaan käyttää Googlen karttapalvelua analysoimaan osoitteita, käyttää laskemaan välimatkoja, ajoaikoja kahden pisteen välillä. Eli sellaista dataa, mitä meillä itsellä on hallussa, me voidaan ottaa sieltä yleisesti saatavilla olevista verkkopalveluista. Tämä Google-datan hyödyntäminen esimerkiksi tässä osoitetietojen avulla tehtävässä välimatkalaskennassa on erittäin hyvä esimerkki siitä, mikä on Power BI:n teho. Ja tämä ei ole edes kauhean vaikea toteuttaa. Esimerkiksi koulutuksissa
tämä voidaan hyvin käydä läpi ja tämä on sellainen asia, millä varmasti on käyttöä. Miettikää esimerkiksi tilanne siitä, että tehdään vaikka matkalaskuja. Matkalaskussahan määritetään alku- ja loppupiste, jossa matka suoritetaan. Niin nyt sen sijaan, että käyttäjät joutuvat itse selvittämään, mikä on se kilometrimäärä esimerkiksi, mikä on ajettu, me voidaan pistää raportti laskemaan se automaattisesti. Käyttäjä syöttää vain osoitteen, mistä lähtee, osoitteen, mihin päätyy, ja raportti laskee automaattisesti sen kyseisen välimatkan. Ja näin on sitten myös raportointi automaattisesti kunnossa. Eli paikkatietoa voidaan käyttää erittäin monipuolisesti. Tämä visualisointien valikoima, mitä Power BI tarjoaa, se elää koko ajan. Eli kaikki visualisointeihin tulee uusia asetuksia. Marketplaceen tulee uusia sovelluksia tarjolle, eli tuote elää koko ajan. Power BI desktop-versiosta tulee uusia päivityksiä, sanotaan noin 4 viikon välein. Se vähän vaihtelee, välillä saattaa olla 3 viikon väleinkin. Eli tuote koko ajan kehittyy, ja kun sitten aina asentaa sen viimeisimmän version koneelle, niin saa aina tietysti viimeisimmät lelut käyttöön. Ja kehitystahti on ollut huikea viimeisen, sanotaan 2 vuoden aikana. Eli nyt Power BI pystyy haastamaan todella hyvin eri kilpailevat tuotteet ja tarjoamaan ominaisuuksia, jopa mitä kilpailevissa tuotteissa ei ole. Eli siinä mielessä on erittäin varteuttava vaihtoehto. Ja kun tämä keskustelee vielä näppärästi eri tietojärjestelmien kanssa, pääsee kiinni moneen eri tietolähteeseen. Se pystyy pilvipalveluita käyttämään suoraan tietolähteenä. Gatewayn kautta myös on-premises tietolähteitä. Niin tällä saa tehtyä raportointiratkaisuja todella näppärästi. Tekninen puoli, mitä tämä vaatii käytännössä, eli esimerkiksi sovellukset käyttäjälle, niin tällä pelkällä desktop-sovelluksellahan pääsee liikkeelle. Eli jos ajatellaan, että minulla on tarve dataa vaan visualisoida, mutta minun ei tarvitse esimerkiksi pilveen sitä julkaista, niin silloin mä voin omaksi ilokseni leikkiä tällä desktop-sovelluksella ja tehdä tällaista henkilökohtaista raportointia. Mutta sitten se jakaminen eteenpäin edellyttää sitä pilvipalvelua, ja silloin sitten aika nopeasti tulee vastaan myös se maksullisen lisenssin tarve. Mobiilisovellukset, joita tuossa mainitsinkin muutama otteeseen, niin ne ovat siis ilmaisia, löytyy kaikille alustoille, eli saadaan Windows-puhelimiin, iPhoneihin, Androideihin, ja toimii siis kaikilla selaimilla, joten tällaista yhteensopivuusongelmaa ei ole tulossa ainakaan laitepohjalta. Ja kun sitten on myös tämä upotusmahdollisuus, että raportteja voi upottaa eri tietojärjestelmiin, niin käyttäjä ei ole pakko viedä tänne powerbi.com-osoitteeseen edes, vaan me voidaan upottaa ne raportit sinne, missä käyttäjät liikkuvat, esimerkiksi intrasivuille tai työtiloihin. Tässä nyt ehkä lyhykäisyydessään meikäläisen osuus. Ja tämä demo nyt toivottavasti antoi teille vähän kuvaa siitä, mikä tämän Power BI datamallinnuksen, raportin tuottamisen, julkaisemisen peruskonsepti on. Totta kai paljon monipuolisempia asioita pystytään tekemään. Nyt käytössä oli tällainen 1,5 tuntia aikaa, niin tämä oli se, mihin 1,5 tunnissa pystyn. Mutta sitten kun tuutte sovelton koulutuksiin esimerkiksi asiasta kuulemaan lisää, niin siellä päästään sitten vielä asiassa paljon paljon syvemmälle. Pistän tässä vielä lopuksi näkyviin teille vähän tietoa siitä, että miten asia voisi tästä hetkestä edetä. Eli kiitän teitä osallistumisestanne tähän webinaariin. Ja tuossa näkyy vähän listaa meidän tulevista koulutuksista aiheeseen liittyen. Pekka kouluttaa esimerkiksi tuota sovelta hybridiä ja Analyzing Data with Power BI-koulutusta, jotka ovat tällaisia teknisempiä tietokanta-ihmisille muun muassa. Itse koulutan tätä siirtyminen Excelistä Power BI-raportointiin, joka on tarkoitettu nimenomaan käyttäjille, jotka ovat Excelin kanssa aikaisemmin puurtaneet raportteja ja haluavat sitten ottaa vähän modernimmat työkalut käyttöön ja opetella Power BI-raportointia, DAXia ja näin edelleen. Ja jos Excelin puolella Power Pivotilla teette samoja juttuja, niin Power Pivot-kurssi löytyy totta kai. Ja sitten jatkokurssi Advanced DAX, joka on yhteinen, mitä voi käyttää siis sekä Power BI-käyttäjät että Excelin Power Pivot-käyttäjät. Niin sieltä löytyy sitten vielä edistyneempää DAX-funktioiden hyödyntämistä. Slaidissa kerrotaan myös, että kun olette ilmoittautuneet tähän webinaariin, niin jos osallistutte johonkin yllä olevista koulutuksista, niin saatte myös lipun messukeskukseen messuille. Eli tällainen tarjous sitten vielä
teille kaikille. Omasta puolestani kiitän kaikkia mielenkiinnosta. Toivon, että saitte tästä tunnista irti, mitä tulitte hakemaan. Ja Pekka, onko sulla vielä jotain, mitä haluat puheeksi ottaa? No ei enää. Omasta puolestani myöskin kiitokset kaikille. Ja mikäli tästä nyt herää jotain jatkokysymyksiä, niin meidit ovat toki käytettävissä ja sinne voi kyllä kysymyksiä pistää. Hyvä. Kiitoksia tosiaan kaikille ja pistän täältä nyt sitten ruudun jaon pois ja äänen pois. Ja jos teillä kysyttävää tulee, niin sähköpostitse tosiaan parhaiten meidät saa kiinni. Eli pekka.korhonen@sovelto.fi ja petteri.sjoholm@sovelto.fi. Kiitoksia.